No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Meidän pitää kuvata tämä video uudelleen, koska edellinen video vähän kusi. Ja miksi me pitää vittua. It's cold up here. My cock's an ice pop. Ice cock. Pop cock. Fuck! Tää helä. Joo. Mennään noin tekemään noin. Ja joo, pelaan ohjaimella. Mitä vittua? Pitää ostaa toi tämmönen Bluetooth USB dongle, että mä pystyn käyttämään ohjainta USBn kautta. Ei vaan siis tänä Bluetoothin kautta olis. Mut kyllä tääkin menee ja joo. Joko puoleen tunnin video. Tai tänä 45 minuuttia maksimissa. Mä oon ite sellainen tyyppi, että jos on joku tunnin kestävä pelivideo, niin mä laitan vaan TV:stä sen pelivideon pyöriin ja katselen sitä ja näin. Että voisinhan mä sen muistaa tänä. Tänään. Joo, ja nyt kun mä mietin, että miten mä laitan laitettua äänet tilannetta kuluu mun puhe ja peliäänet, niin mä yhdistän nää musiikkia. Raidat ja nää. Saatana rotta.